sitten tuli YouTubeen. Ei nyt, ei. Ei, hän on YouTubeen. Tuolloin. Mä kuvaan tällä hetkellä YouTube-videota. Mulla on, mä oon kuvannut noin 7000 videoa YouTubeen. Tällä hetkellä kuvaan YouTubeen videota. Elikkä Sherwoodista. Ei se voi antaa, kommenttia. Haluatko antaa kommenttia YouTubeen? En mä nyt kyllä pidä. Näin. Olemme täällä todellakin Sherwoodissa ja... Hei! Nyt on se vastu! Mutta... Jatketaan raporttia myöhemmin täältä. Antaan sydämestä näihin kuvien tähän tunnelmiin.